työn sivussa Jeesus näki miehen, joka oli syntymästään saakka ollut sokea. Opetuslapset kysyivät häneltä, Rabbi, kuka on tehnyt sen synnin, jonka vuoksi hän on syntynyt sokeana? Hän itsekö vai hänen vanhempansa? Jeesus vastasi, ei hän, eivätkä hänen vanhempansa. Niin on tapahtunut, jotta Jumalan teot tulisivat hänessä julki. Nyt kun vielä on päivä, meidän on tehtävä niitä tekoja, joita lähettiläni meiltä odottaa. Tulee yö, eikä silloin kukaan kykene tekemään työtä. Niin kauan kuin olen maailmassa, minä olen maailman valo. Näin sanottuaan Jeesus sylkäisi maahan, teki syrjästä tahnaa, syveli sitä miehen silmiin ja sanoi, mene siiloon altaalle ja peseydy. Altaan nimi merkitsee lähetetty. Mies meni, peseytyi ja palasi näkevänä. Miehen naapurit ja muut, jotka ennen olivat nähneet hänet ja tiesivät hänet kehjäläiseksi, ihmettelivät. Eikä tämä ole se, joka istui kehjäämässä. Toiset sanoivat, sama mies. Toiset sanoivat, ei ole saman näköinen vain. Mutta hän sanoi itse, kyllä se olen minä. He kysyivät häneltä, kuinka olet saanut näkösi? Hän vastasi, se mies, jonka nimi on Jeesus, teki tahnaa, syveli sitä silmiini ja sanoi, mene siiloon altaalle ja peseydy. Minä menin ja peseydyin ja silloin sain näköni. Missä se mies on? He kysyivät häneltä. Mutta hän vastasi, en tiedä. Mies, joka ei ollut sokea, vietiin fariseusten luo. Oli sapatti, kun Jeesus teki tahdon ja avasi miehen silmät. Myös fariseukset kysyivät mieheltä, kuinka hän oli saanut näkönsä ja mies kertoi. Hän pani tahdaa silmiäni, sitten kävin pesulla ja nyt minä näin. Silloin jotkut fariseuksista sanoivat, ei hän voi olla Jumalan mies, koska hän ei noudata sapattikäskyä. Toiset taas sanoivat, voisiko syntinen ihminen tehdä sellaisia ihmeitä. Tästä syntyi kiistaa ja siksi he kysyivät taas sokeata. Mitä mieltä sinä itse olet hänestä? Sinun hän silmäsi hän avasi. Mies vastasi. Hän on profeetta. Juutalaiset eivät uskoneet, että mies oli ollut sokea ja saanut näkönsä. Ennen kuin kutsuivat hänen vanhemmansa paikalle. He kysyivät vanhemmilta, onko tämä teidän poikanne? Väitättekö te hänen syntyneen sokeana? Kuinka sitten on mahdollista, että hän nyt näkee? Vanhemmat vastasivat, hän on meidän poikamme ja hän on syntynyt sokeana, sen me tiedämme. Mutta sitä emme tiedä, kuinka hän nyt voi nähdä, emmekä sitä, kuka hänen silmänsä on avannut. Kysykää häneltä itseltään, hän on täysi-ikäinen, ja hän voi vastata itse. He sanoivat näin, koska pelkäsivät juutalaisia. Juutalaiset olivat näet jo päättäneet ehdottaa synagogasta jokaisen, joka tunnustaisi Jeesuksen Messiaksi. Tästä syystä vanhemmat sanoivat, hän on täysi-ikäinen, kysykää häneltä. Mies, joka oli ollut sokea, kutsuttiin nyt uudestaan kuultavaksi. Fariseukset sanoivat hänelle, anna kunnia Jumalalle, me tiedämme, että se mies on syntinen. Mies vastasi, onko hän syntinen, sitä en tiedä. Mutta sen tiedän, että minä, joka olin sokea, nyt näen. He kyselivät, mitä hän sinulle teki? Millä tavoin hän avasi silmäsi? Mies vastasi,
Johan minä sen teille sanoin, te vain ette kuunnelleet. Miksi te taas tahdotte sen kuulla? Tekeekö teidänkin mieli hänen opetuslapsikseen? He vastasivat hänelle vihaisesti. Sinä hänen opetuslapsensa olet. Me olemme Mooseksen opetuslapsia. Me tiedämme, että Jumala puhui Moosekselle. Mutta mistä tuo mies on peräisin, sitä emme tiedä. Merkillistä, mies vastasi, että te ette tiedä, mistä hän on. Ja kuitenkin hän on antanut minulle näkeni. Kaikkihan me tiedämme, että Jumala ei kuuntele syntisiä, mutta sellaista hän kuulee, joka kunnioittaa häntä ja elää hänen tahtonsa mukaisesti. Ikipäivänä ei ole kuultu, että joku olisi avannut sokeana syntyneen silmät. Jos hän ei olisi Jumalan mies, hän ei olisi yhtynyt sellaiseen. Silloin fariseukset sanoivat, sinä olet syntymästäsi syntinen ja syntiä täynnä koko mies. Ja sinä rupeat opettamaan meitä. He ajoivat miehen ulos. Jeesus sai kuulla, että mies oli ajettu ulos, ja tavatessaan tämän hän kysyi, uskotko ihmisen poikaan? Herra, kuka hän on? Mies kysyi, sano, jotta voisin uskoa. Jeesus sanoi, sinä olet nähnyt hänet. Hän on tässä ja puhuu kanssasi. Minä uskon, Herra. Mies sanoi ja lankesi maahan hänen eteensä. Jeesus sanoi, minä olen tullut tähän maailmaan, annakseni toimeen tuomion. Sokeat saavat näkönsä, ja näkemistä tulee sokeita. Muutamat fariseukset, jotka olivat siinä lähellä, kysyivät tämän kuullessaan. Et kai tarkoita, että mekin olemme sokeita. Jeesus vastasi, jos olisitte sokeita, teitä ei syytettäisi synnistä, mutta te väitätte näkevänne sen tähden synti pysyy teissä.